Kaveri tuli tänään katsoa, kun Honka kohtasi kotonaan Mariehamina IFK. Peli päättyi 1-1 ja 85 ensimmäistä minuuttia, niin Honka piti IFK:ta ihan täysin köysissä, kunnes sitten ainoasta kunnollispaikastaan, niin IFK teki 1-1. Peli oli mun mielestä Honka tosi vahva, tekeminen oli pirteettä ja kivaa. Ainoa miinus pitää sanoa, niin oli toi Honka kuuluttaja USA-huuto muutama ilmiömäisen seivin kohdalla kyllä, niin en tiedä ymmärtää tai ehkä en ole vaan siihen vielä tottunut. Joka tapauksessa hyvä esitys Hongalta, ikävä lopputulos. Mennään kuitenkin kuuntelemaan, että mitä mieltä kannattaa, että oli pelistä. Noniin, 1-1, ajatuksia pelistä. Kyllä toi Hongan peli oli, että paikassa pitäisi saada sisään, mutta Mifki sitten teki sen se klassisen, että yksi paikka, yksi maali mun mielestä. Mitä Honka ei tehnyt tänään paikoista sisään? Onko tämä ollut semmoinen juttu, mikä on tässä alkukaudella vaivannut koko ajan, tai oliko se vaan tänään? No omasta näkökulmasta, niin kyllä niin kuin Honka pelaa hyvää foodista. Just sitä, niin kuin, mitä Suomessa ei hirveän usein nähdä, että hyvää pallollista pelaamista, mutta ehkä niin kuin se kolmannen sektorin tekeminen on vähän vielä niin kuin vaikea. Että ehkä joku hyvä boksipelaaja puuttuu välillä, omasta mielestä tuntuu. Liiga ja sitten niin kuin ykkösen ero, näkyykö se niin kuin millään tavalla? No, ei, mun mielestä kyllä Honka on tullut tosi hyvin sisään Veikkausliigaan, että kyllä mä niinku, odotukset on suuret, mutta kyllä niinku varmasti se niinku gappi tai niinku se hyppy tuota ykkösestä Veikkausliigaan niin on se niinku iso, että kyllä siinä niinku muutama vuosi vielä, mutta kyllä mä uskon, että Hongalla on hyvä meininki tässä viimeiset 3 vuotta. Kyllä mä uskon, että Hongalla on ne kaikki rahkeet tähän ja hyvältä näyttää tällä hetkellä. Millaiseen loppusijoitukseen sä olisit tyytyväinen? Kyllä top femmaa kyllä niinku riittää tällä hetkellä, mä uskon. Emel ja Juuso, 1-1. Loppu ei ollut ihan niin hyvä kuin piti. Ei ollut. Kyllä taas alkaa tulla pikkuilla kryptomiittia tästä kotivoitosta. Miten tämä peli, miten se mun mielestä meni? No alku oli hyvä ja tuohon 80 asti meni ihan hyvin, mutta sitten toi viimeinen maali oli vähän turha. Että. Jos miettii tätä alkukautta, mitä hyvää te olette nähnyt Honga pelissä? Kyllä tämä peli on ollut ihan kivaa katsottavaa ainakin. Se on viihdyttävä peli. Missä ne on ollut ne heikot kohdat tällä vuonna? Lopussa, näissä tasapeleissä. Nimenomaan, että vaan loppuu virta kesken. No, mitäs niin se seura voitte kairata, että mikä ukko sieltä pitäisi tehdä maaleen? Kyllä se on Martin. Martin on ollut kova tällä kaudella, jatkaa vaan samaa meininkiä, niin kyllä se siitä. Aku ja Janne. 1-1, vaikka koko peli, niin Mariehamina oli köysis. Miten sä selität tätä? Miten sä selität se? En tiedä. Pitäisi saada maaleja. Vähän sähäkkyyt sinne kärkeen lisää, niin eikö sieltä rupea tulee niitä. Peli oli kuitenkin ihan hyvän näköistä. Mitä sä näet, että itse, miten peli meni? No mun mielestä joo, peli oli hallus hyvin. Et tietysti toi on aina toi vierasjoukkue, niin se paikat tulee sieltä ne muutamat. Ja jos ei itse tee, niin kyllä se niinku sit tämä on se lopputulos, että ehkä parempaa oltaisiin pystytty, mutta ei tänään. Missä te koette, että tällä hetkellä on niin kuin Hongan vahvuudet? No keskeltä alakerta oli kyllä mun mielestä tosi hyvä ja kyllä se oli juoksuvoimaakin molemmin laidoilla. Ja sitten ehkä toi Levänen tuosta vasempaan pakkiin niin nousi kyllä tosi hyvin esille. Ihan mahtavaa sijoittumista koko pelin läpi. Entä sitten ne heikkoudet? Missä on ne heikkoudet, että näitä voittoja saataisiin, tai nämä pelit saataisiin loppukin kohti kairattua voitoiksi? Kyllä niitä tehoja tuot kärjestä pitää löytyä ja sitten toivottavasti saadaan tuot sairastuvat tuota porukkaa tuonne kentälle mukaan, niin mä luulen, että se kausi paranee vaan tästä.